Ehkä katsotaan nopeasti. Tää. Iua! Todella paha. Ehkä tää tuli sulle paremmin. Okei, nyt. No niin, tehdään sana. TikTok, TikTok. Snapchat, Snapchat. WhatsApp, WhatsApp. Instagram, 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 Instagram. Instagram, Instagram. Mun sisko kirjoittaa. Mun käyttäjän nimi on, ei, mikä se oli? Ei sun oikea nimi. Ei haittaa, vaikka jotkut tietää. Niin mun käyttäjän nimi, mähän mun tän. Niin. Niin. Ei, miksi tässä on toi? Jos sun käyttäjän nimi. Jos sun TikTok-käyttäjän. Mikä se oli? Kun sä julkaista sen, sit se voit katsoa. Sen nimi on minä, se mun käyttäjän nimi. No mä kirjoitan mun koko nimen. Noin. Voitko sä sit kirjoittaa mun? Hei, minkä ihan värissä ollut? Sama pitää. Okei, koska mä en tykkää niin. Tää ei oo mun koko nimi. Tää on sun koko etunimi. En kirjoita sukunimeä, ei saa. Okei, ei oo paha.